Ilmastouutisten syyskausi alkaa olla nyt lopussa. Mä oon nyt käsitellyt kaikkia neljää suurta päästölähdettä, asumista, kuluttamista, liikennettä, ruokaa, edes jotenkin. Mulla on vähän niinku kiire käsitellä näitä aiheita, niin mä en ole ihan kauheasti ehtinyt avaamaan teille, että minkälaista mun elämä ja arki noin niinku oikeesti on. Niin tässä mä nyt pakkaan tän studion säilöön joulukauden ajaksi ja aion pitää ihan vaan vlogia kahden viikon ajan. Yritän kuvata jotain joka päivä. Ilmastouutiset! Tervetuloa jälleen Ykkösaamon aiheiden pariin. Minä olen Päivi Neitiniemi. Hyvää huomenta teille kaikille. Jostain syystä Laura on aamulla ihan uskomattoman energinen. Mä en tiedä siihen syytä. Joka aamu on suht samanlainen. Puen mun Hugh Hefner aamutakin, petaan sängyn, yritän jumpata. Mun haave olisi oppia kävelen käsillä. Mä käyn kylmässä suihkussa ja puen aina nämä samat vaatteet päälle. Ja koska meillä talvisaikaan on pari astetta tavallista viileämpi, niin myös villasukat. Yleensä mä syön aamupuuron vasta töissä, mutta jos haluan oikein hemmotella, niin syön kotona ja luen uutisia. Joka aamu mä rankasen itteeni vielä suomalaisella C-vitamiinilla. Sitten otan päivän lounaan mukaan. No niin, nyt mä oon valmis lähteen duuniin. Podcasti päälle ja menoksi. Ykkösaamussa tänään keskiviikkona. YK:n ilmastokokous on kalkkiviivoilla Puolan Katowicessa. Jatkuuko kinaaminen vai syntyykö sääntökirja, jonka avulla maapallon lämpeneminen saataisiin hidastumaan? Mä tuun töihin aina ratikalla, vaikka bussi olisi 15 minuuttia nopeampi. Ratikan laskennalliset päästöt on vaan niin paljon pienemmät. Arvioita sekä kokouspaikalta Puolasta että tältä studiosta. Ulkomaan toimittaja Tom Kankkonen on juuri palannut Libanonista. Let it snow. Mun työt on lähinnä tavallista toimistohommaa. Käsikirjoitan jaksoa, soitan puheluita. No, Korven Timo, terve. Lähetän maileja, kuvaan, editoin ja niin edelleen. Tää on ihan sketsi. Päivä loppuu usein siihen, että Laura soittaa ja kysyy, mitä me tehdään ruuaksi. Tarvitaanko me jotain litillistä? Ja sit mä menen kotiin ja me tehdään sitä ruokaa. Onko siihen kaikki ainekset? Siihen on kaikki ainekset. Okei. Sä voit tehdä sitä itselle suomiseksi. Okei. Tätä jo, Jouko. Mm-hmm. Mun kauhean nälkä. Vaikka Laura ei tykkää siitä, että me ei voida käydä niin paljon esimerkiksi ulkona syömässä tai teatterissa, niin se on kyllä tykännyt siitä, että mua kiinnostaa nykyään enemmän ruoanlaittoa. Mulla on kuitenkin pakko olla ruokaa aina seuraavalle päivälle töihin. Meillä on nyt Koni täällä sitten vaihtoehtoina. Sitten illat on vähän mitä sattuu. Joskus meille tulee vieraita, joskus on juhlia. Maanantaisin me pelataan korttia ja pari kertaa viikossa me katsotaan Selviytyjiä. Usein illat on rauhallisia, varsinkin näin kaamosaikaan. Katsotaan kirjastosta lainattuja leffoja tai sohvaperunoita. Mutta mitä jos televisio katsaisikin meitä? Luetaan kirjaa tai pelataan tietokoneella. Musta mun elämä ja arki on tosi kivaa. Ja tämmöstä ehkä aika tavallista. Mä oon alkanut pitää jonkinlaista päiväkirjaa Ilmastouutisten Instagramissa, jos sua kiinnostaa päästöpaaston arki ja yksityiskohdat. Ja sitten lopulta me mennään nukkuun. Hyvää yötä. Oliko sua kiva päivä? Oli. Oli kiva tehdä tofua. Ja siitä grinkari tofua ja se oli tosi hyvää.
Yöllä mä uneksin siitä, kuinka ihmiskunta selättää ilmastokriisin. Kuinka me järjestäydytään poliittisesti ennen kuulumattomalla tavalla yhteiseksi rintamaksi ja keksitään uusi kestävä tapa elää. Ja kuinka Suomi näyttää siinä maailmalle mallia ja päästöpaastoa itsensä maailman kartalle. Kyllä tulee olemaan tiukat paikat, voi herra jestä! Me voidaan sanoa niille lapsenlapsille, että joo, me tehtiin se. Se oli meidän sukupolvi. Todennäköisesti tulet niinku täysin sekoomaan. Mitä järkeä tuossa uudella? Ilmastouutiset toivottaa teille oikein häpeällistä joulua. Tästä sanot! Tuosta senolle se risu ja Tuomalle Jaakko-pojalle!